Mira un poquito más de costura. Tämän taakse piiloon. Minua ei löydä täältä koskaan. Mihin se Pablo meni? En mä tiedä. Tuossa on joku arkku. Avataan se. Wow. Nyt annetaan Pablolle selkäsauna. Minä vajennan sittenkin piiloon. Minä menen tuonne mökkiin. Mä kuulin jotain. Kuulit sen mitään, Late? Joo, kyllä mä en jotain kuuli. Ei kun vaan etii tää Pablo. Katsotaan tuolta mökistä. He tulevat. Ei, minut löydettiin. Äkkiä karkuun! Ei päästetä tuota karkuun. Mennään perään. Minne se Pablo meni? Pitäisikö vaihtaa piiloa? Joo, minä menen tuonne metsään. Minä olen täällä puitten takana. Ei ollut täällä. Ihan niin kuin mä näkisin jotain tuolla metässä. Kattoo. Ja niin kuin mä näkisin jonkun tossa. Se on Pablo! Äkkiä karkuun! Haha, jäi kiinni. Ei. Anna mun kultahattu takas. No selvä. Kiitos. Minun olisi pitänyt tehdä tämän kauan sitten. Ai mikä? Antaa sulle selkään!